Prääriakoira. Prääriakoira. No niin, päätäks mä hampaattomia eläimiä nyt? Roosa! Ja mun poika yhdellä! Oi se! Ja mun poika Hei Roosa! Mä olen Heli! Mä oon Heli! Mä oon niin leija! Mä oon niin leija! Mä oon niin leija! Onks nähnyt ajattelinkin tässä nyt Onanin! Ajattelin aina ja aina. Oona! Niin! Sitten tulee Seppo, että ajattelinkin tässä nyt Onani! Ei kun se on Oona! Oona! Jukka puhuit läski niin sä näytit sen mulle. Sitten Sönkkö on se, miten ylös Sönkkö käy? Onko se joku naisten merkki? Turva kiinni Sönkkö, turva kiinni Sönkkö. Sönkkö! Eikö Aaro vetää? Sönkkö! Sönkkö! Haluatko Sönkkö vettä? Eiku mikä se oli? Maksalaatikko! Haluatko Sönkkö? Haluatko maksalaatikko? Hei, päätäks mä hampaattomia eläimiä, kun mä haluaisin tähän kameraan niinku he. Haluatko hampaattomia eläimiä? Hää? Oikko hiili! Hiili! Noniin hei, eteenpäin! Noniin hei! Luki! Sanoo jotain. Eikö se pelaa? Noniin hei, Roosa! Ai mä otin mulle. Mitä? No myyrä! Karhu! Hei, mä menen! Mä jäin pelissä! Ai! Niin. Koska sä oot pelissä, koska sä et oo pelissä? No nyt kun mä oon kameran, nyt mä oon mukka. Mikä mä nyt sanoin heille? Eläimen. Joo, mukka. Ohe. Onko hienon eläimen? Jaho! Jaho! Se on nyt Sonni! Honni! Honnipa! Honni! Honni! Muffakauhu. Honni! Mikä? Honni! Muffakauhu. Mikä? Mustakarhu. Yrit vaan mustakarhu. Pehukaihu! Panda. Panda! Mikä? Kera. Wagner. Muppa. Wagner. Eläin. Älä pilkastu sitä. Ootteko te nähnyt Satakunnan kanssa R.A.K. Sitten se viimeinen. Minä olen nainen. Minä olen lähtenyt kalvokirjaan. Kuinka sanoisin Seppanen muille? Kuin hampaisemalla eläimellä. Mä nyt lähtin. Onks se eläin? On. Onko se eläin? Hiukka. Hiukka.
Jaha. Atomi. Ei ole eläin. Atomi on elävä. Elää. Mutta ei ole eläin. Eikö? No ei. Eikö? Kissamoki. Kissamoki. Ai Maki. Maki. Kissamoki. Okei, ei kavereilla. On kissamoki. No, breliakoja. Mä sanoin se jo. Peljakoja. Breliakoja. Mähän se uudestaan idiootti. Ja muistako? Ei lähä. On mikä tahansa cool. Se voittaa kaikki muut. Saa koulustakin rennommat. Ja se jää. Vuodet mennessään Mika Laakson Mika. Mikalla on hiisisletjus. Mikalla on villit grillit. Oi, siinä on grillejä. Päiviversio. Päiviversio. Jauhatu. Päiväversio. Päivi. Niin päiväversio. Mikä päiviversio? Ota kappu siitä. On Uhimäki kuo. Poika kaikki moi. Tekee tällaista sen tämmöistä. Mennään. Päivi. Uusillakin päivi. Meillä on meille privilege. Ellu, heitä sen. Mietit, kun tää todistusaineisto menee päiviin. No ei se mene, se menee YouTubeen. YouTubeen se menee ihan maailmalla. Tänne se hyyny. Joulupukki puhuu. Joulupukki vai? Joulupukka. Perus. Joulupukki. Jäikö me Hei, kun hän on YouTubeen. Joulupukki vai? Eikö ei nähnytkään? Sammutin jo. Mitä? Mannersin valot. Sammutit vai? Mannersin valot. Oikein. Sammutit vai? Olla. Aha. Varmasti. Sammutit vai? Ihan oikeesti. Että sä nyt vaan sitä huijannut. Niinpä. En voi huijannut. Silma. Kuka tämmössä jo? Hei, sano nyt se eläin. Mä sanoin jo. Ai jaa, minkä se on? Mä sanon, ei, se jää sulle. Minulle. Sano Paula-lehmä. Paula-lehmä, kyllä. Se veistää kaikki muut. Sä voit katsoa tästä, että syö kielen Hei, ne on niin hampaattomia äkkiä. Kuinka? Roosa! Ja poikaystävä! Mika! Ja mun poikaystävä! Sä huudat kauheeseen ääneen koko ajan. No niin tekee kaikki muutkin. Miksi minä haluan? Sä kuvannut just nyt. Älkää yrittäkö vitkittelyä sitä. No heki. Jari on mun! No ettekin sä et se on niinku Jari on mun. muuten meidän rehtorin nimi. No arvaa mitä? Se on meidän enonimi. Jari Säikkö pistää YouTubeen. Jari Säikkö. Alo vaan soitakin sensuroida. Ajattelin Jari Säikkö katsoi se video. Mitä Samperi juttu Jimmi? Mitä tässä on? Ai, turva onpa sit. Mitä se sanoo? Joo.